Tänään tehdään näistä veiraista meille tämmöiset vähän niin kuin välipalat. Kyseessä on tietenkin siis baakelit. Baakelit syödään monesti sekä makeana että suolasena. Ja nyt on tämmöinen vähän ruokaisempi versio, mikä mä ajattelin valmistaa. Tehdään se tommosesta mureasta ja nopeasta kanasta. Tämäkin rasia löytyy kaupoista valmiina. Eli täällä on kypsää kanaa, mikä on valmiiksi maustettu, erittäin mureaa. Tän voi laittaa vaikka salattia sellaisenaan. Mä ajattelin, että kun meillä on lämpöiset baakelit, niin mä myöskin vähän lämmitän tätä kypsää kanaa. Mulla on tässä tämmönen jalapenolla maustettu majoneesi, eli vähän niin sanotusti potkua tässä näin. Baakeli ihan itsessään todella mieto, tommonen perusbaakeli, siinä ei ole kovin paljon makua, eli se kaipaa sitten täytteeltä vähän niin sanotusti soundia. Sitten on rukolaversoja, vähän pikkelöityy tuommoista punasipulia, eli laitat peruspunasipulin suolan, sokerin ja vaikka etikan kanssa noin vartiksi kulhoon, niin se vähän pehmenee. Jos on enemmän aikaa, niin tietenkin saa olla siellä pitempäänkin. Sitä paprikaa ja sitten lämmintä kypsää kanaa tähän päälle. Nyt on sen verran hyvän näköinen, rapea, maistuva setti, että mä luulen, että tämmösiä, kun pari vetää ja ottaa siihen kyytipojaksi vielä jonkun hyvän juoman, niin jaksaa ehkä ne salkkaritkin tänä illalla loppuun asti katsoa. Hakekaa reseptit K-ruokafiista ja nauttikaa ruoasta.